mä nyt oon niin ihana ja... Se on toi tyyppi, jolla mikrofoni kädessä. Päivää. Tätä ei tarvitse kääntää vissiin. Mitä se sanoo? Tämä on ainoa suomenkielinen sana, mitä osaan tässä vaiheessa vielä. Ensin ihan lyhyt esittely, vaikka valtaosa teistä varmasti tietää, ketä tuli katsomaan ja kuulemaan. Mutta vieressäni on siis Yoshihiro Takahashi, Hopeanuolen ja Weedin sarjakuvien tekijä. Jo viime vuonna vietti 40-vuotistaiteilijajuhlaansa, eli yli 40 vuotta on piirtänyt sarjakuvia Japanissa. Ja vieraili viime vuonna myös Suomessa ja tykkäsi niin paljon paikasta, että tuli uudestaan. Viime viikolla Kuopiossa oli Animecon, japanilaisen populaarikulttuurin tapahtuma, jossa Hiro Takahashi oli kunniavieraana. Tänään on lähtö Japaniin takaisin, mutta vielä sitä ennen yksi vierailu tässä. Vieressä oleva herra on Saka, joka on kustannustoimittaja, joka Weed-sarja, Weedin jatko-osan Orionin osalta vastaa kustantajan ja taiteilijan yhteyksistä. Eli sitten kysymyksiin. Olitte Suomessa käymässä myös viime vuonna. Millaisia muistoja matkasta jäi? はい。去年もたくさんの方にこうして集まっていただいて感謝されてとても感激しました。今年もまた去年と同じように僕のためにわざわざ来ていただいて本当にありがとうございます。 Oli oikein ilosta, suorastaan liikuttavaa huomata, että kuinka paljon ihmisiä kerääntyi paikalle ja tänäkin vuonna kiitoksia, että olette näin runsain joukoin saapuneet kuulemaan. Millaista oli verrattuna viime kertaan niin tämä vierailu? Onko Suomi yhä samanlainen vai onko jotain muuttunut? 昨日はミュージカルも見てきたんですけど一段とまたなんかすごくなってるような気がしました。 Eilen katsoin Animeconissa Hopeanuoli musikaalin ja se jäi sellainen vaikutelma, että se oli vielä asteen verran loistavammaksi muuttunut. ファンクラブのミーティングもあったんですけどもう僕が忘れたような質問をされてちょっと困るところもありましたね。 Fanitapaamisissa oli tosi hiukan hankalia tilanteita, kun kaikenlaisia sellaisia kysymyksiä, jotka itse olen jo unohtanut, ne tarinan yksityiskohdat ja lukijat sitten muisti hyvin niitä. Eli Suomessa julkaistaan paraikaa Weed-sarjakuvaa, jossa pääosassa on karhukoira Hopeanuolen poika Weed. Miten kuvasit tätä sarjaa omasta näkökulmastanne? Hai. やっぱり銀河と同じようにその正義感とか愛とか勇気をテーマにして書いてます。多分僕の漫画ってほとんどそうなんですけど、それがフィンランドで受け入れられるってことは、日本で受け入れられたのと同じようにとてもいいことだと思ってます。 Olen tehnyt siitä aika lailla samoilla periaatteilla kuin Hopeanuoltakin, eli painottaen teemassa kun rohkeutta, ystävyyttä, tällaisia asioita. Olen erittäin iloinen, että se tällainen sisältö, tällaiset teemat uppoaa suomalaisiin. Pidän sitä hyvin hienona asiana.
そうですね、人間と犬じゃなく人間として見ていただいても構いません。その方がかえって分かりやすいと思います。Henkilöt on kyllä koiria, mutta voitte myös yhtä hyvin katsoa niitä ihmisinä. Se saattaa olla hiukan ymmärrettävämpää sillä tavalla kumpikin käy. Nyt kun tuli puhetta koirista, niin monissa sarjoissanne ovat koirat pääosassa, eivätkä ihmiset. Mistä tämä johtuu? 日本のファンがどうしても人間のものも描いてたんですけど、その間もどうして動物漫画を描かないんだっていう投書が多くて、でやっぱり人間のものより動物漫画の方が受け入れられるので、もう最近はずっと動物漫画ですね。Piirsin kyllä Hopeanolen jälkeenkin kaikenlaisia sarjakuja, joissa on pääosassa ihmiset, mutta jatkuvasti tuli lukijoilta palautetta kysymyksiä, että miksi et tiedä koirajuttuja, miksi et tiedä eläintarinoita, joten siirryin niihin ja ne saa parhaan vastaanoton ehdottomasti, joten siitä syystä keskityn niihin.銀河が25年ぐらい前に終わってるんですけど、その頃の熱狂的な感じが人間のものを描いててもなかったんですよね。でやっぱり自分は日本でも漫画家いっぱいいますけど、動物漫画を描く人間ってそういなくて、多分今のところ僕一人だと思うのね。それを今大事にしていこうかなと思ってます。Hopeanoli päättyi Japanissa noin 4. vuosisata sitten, mutta sen jälkeen piirtäessäni kaikenlaisia muita sarjoja, niin ei ollut ihan samanlaista tunteenpaloa työssä kuin silloin Hopeanuolen aikaan, eli sekin vaikutti eläinsarjoihin palaamiseen. Ja tällä hetkellä Japanissa ei taida paljon olla sarjakuvataiteilijoita, jotka piirtää nimenomaan eläimet päähenkilöinä, joten katson tärkeäksi, että joku tekee sitäkin. Mikä on Weedin teema? 変わりません。愛と勇気です。わかりました。 Äsken Weedin teemana ovat äsken esiin tulleet urheus, ystävyys, rakkaus. もちろんモラルも一番最初に言いますけど。Melko olennainen osa myös on moraali, oikean ja väärän ero. Minkälaisia muita sarjoja olette piirtäneet? Tässä tuli esiin, että Hopeanolen jälkeen tuli monta ei-koirasarjaa. 銀河をやる前はいろいろ野球漫画もありましたし、釣りの漫画もありました、サッカーの漫画もあって、とにかく冒険とかもう人間のものをだいぶ描きました。 Ennen Hopeanuolta piirsin jalkapallosarjakuvaa, kalastuksesta sarjakuvaa, kaikenlaisia seikkailujuttuja myös, nimenomaan ihmissarjoja. 銀河ほど評判は良くなかったですね、だから。 Mikään ei tosi menestynyt yhtä lailla kuin Hopeanuoli. これもやっぱりゴルフの漫画を描いたり、あと刑事物、刑事物って何だろう、刑事物、空手とか刑事漫画とか、あとボクシングとか、結構スポーツ的なもの。 Hopeanolen jälkeenkin painottui ehkä enemmän urheiluun, oli nyrkkeilyä, karatea, golfia. Kyllä Japanissa on hyvinkin suosittuja golfisarjoja myös. Sitten poliisitarinoita, kaikenlaista sen verran paljon itse asiassa tämä minun huomautuksenani, että täytyy kysyä kustannustoimittajalta, että hetkinen, mitä sarjaa mä
piercingään. Sen verran paljon kaikenlaista. その間もずーっとだからファンレターは犬の漫画を描いてくれっていうのは後で良かったんですよ。その自分で今描いてる漫画の批評じゃなく、とにかく今描いてるものには触れないで動物の漫画を描いてくれっていうファンレターが多かったです。 Ja jatkuvasti tuli eniten sellaista lukijapostia, jossa ei kommentoitu niinkään niitä sarjoja, jotka olivat menossa, kuten tavallista, vaan pyydettiin, että piirtäisit nyt koirasarjoja, jatkaisit koirajuttuja. 日本にも漫画はすごく多いんですけど、家族で楽しめる漫画っていうのはなんか僕のが一番強いみたいで、それでお父さんが子供に勧めてくれるっていう話を聞いてとても感激しています。 Japanissahan on kuten tunnettua hillittömän paljon sarjakuvia, mutta valtaosa niistä ei ole sellaisia, joita voisi perhe yhdessä eri sukupolvet lukea. Ja olen kuullut, että näitä sarjoja ne aika usein isät suosittelee, isät tarjoaa omille lapsille luettavaksi. Se on hyvin mukava kuulla. Millaista sarjaa teitte tällä hetkellä? 今はウィードの続編になって今度はオリオンになったんですよね。ウィードの子供のオリオンです。 Eli tällä hetkellä hän seikkailee Japanissa hopean ollen poika Weedin poika Orion. ウィードが60巻でオリオンになってから18巻。 Eli Weedia on kaikkiaan 60 osaa. Suomessa ilmestyi osa 9 ja Orionia tällä hetkellä 18 osaa. 銀河から出版社が変わってこうやって続いていくっていうのは珍しいことです。 Ja yksi harvinainen ilmiö on sellainen, että Hopeanooli julkaistiin ensin toisella kustantajalla. Oikeudet on vieläkin eri kustantajalla ja sitten Weed jatkui taas uuden kustantajan siipien suojassa, niin tällaista ei ihan joka päivä tapahdu. 日本と同じようにフィンランドにもこうやって受けたってことは僕もその道徳観を書いてて受け入れられたってことはすごく嬉しく思っています。 Olen erittäin iloinen siitä, että Suomessa Weedin Hopeanolen suosio Suomessa viittaa siihen suuntaan, että samanlaisia hyveitä arvostetaan täälläkin. Se on minusta oikein hieno juttu. Vielä hiukan uudessa sarjasta Orionista. Onko teillä jotain eroa Weediin nähden? ですね、ここに出てるオリオンはリキと同じ姿をしているんです。だから今度はウィードより少し乱暴な子供でやんちゃな子供です。 Orion muistuttaa ehkä enemmän ulkonäöltä ja luonteeltaan Rickiä kuin Weedia. On jossain määrin riehakkaampi ja rajumpi tapaus kuin Weed. Sitten vielä pakollinen. Onko teillä tällä hetkellä omia koiria? はい、黒いラブラドール。 Kyllä, musta Labradorin noutaja. Liz nimeltään, nahdas siis. お母さんいたんですけど、お母さんが3年ぐらい前に亡くなって、今その子1匹だけです。 Sen perheessä oli vielä Lizin emokin, mutta emo kuoli 3 vuotta sitten ja nyt on 1 koira vaan. 最初はだから母親が死んでからね、病院に行って死んだんですよね。帰ってくるだろうとずっと玄関で待ってるのがとても辛くて、かわいそうでしたね。 Kun se Lizin emo kuoli, niin vietiin eläinlääkäriin ja siellä menehtyi, niin tämä pentu kuulemma odotti hyvin pitkään eteisessä, että tuleeko emo sieltä takaisin ja se tuntui aika sydäntä riipaisevalta.
秋崎の雑種を田舎で小さい時にいましたね。それもやっぱり黒くて胸が白い犬だったんですけど、少し雑種だから耳が少し垂れてて秋崎っていうより本当にミックスですね。Akita-koira on ollut kerran lapsuudessa tosin sekarapuinen, musta, vähän valkoista rinnuksissa ja oli muitakin rotuja mukana, joten ei ollut ihan tyypilliset Akitan piirteet, mutta sellainenkin on joskus ollut. でも20歳ぐらいになったらその犬は僕のことを忘れてて、田舎に帰った時にね、5年ぐらい経ったらもう犬って忘れるんですね。Ja itse asiassa tähän liittyy sellainen surullinen tarina, että tällä takaisin oli lähtenyt opiskelemaan, tai koira jäi kotiin maaseudulle, lähti kaupunkiin opiskelemaan, palasi joidenkin vuosien kuluttua, niin koira oli totaalisesti unohtanut. 子供の頃は一緒にねお父さんに怒られて一緒にその犬小屋で寝たりして泣き笑いをした仲なのになんか寂しかったですね、その時は。Lapsena reuttiin yhdessä joskus, nukuttiin yhdessä koiran kopissakin ja ilot ja surut jaettiin, niin tuntui sitten aika surulliselta huomata, että unohtanut se oli. はい、そんな感じですね。Okei, nyt alkaa olla suurin piirtein aika, joten siirrymme nimikirjoitusten